päivä taas, uusi päivä sillä, että ajellaan nyt tällä kertaa tässä töihin ensin. Ja, uusi iloinen työpäivä alkamassa ja näin. Tähän jotkut kyseen, että joskus, että tuossa, että onko emäntä töissä, niin ei se ole, eikä sen tarvikkaan nyt olla. Silläkin on vakituinen työpaikka, mutta ne saa nyt hoitaa vauvoa kotona raahassa ja minäkään töissä, että siinä ei ole mitään ongelmata ja saa olla niin pitkä kuin haluaa. Kyllähän se pienelle lapselle on tärkeää, että se sopii mahdollisimman pitkään olla tuolla äitikkosen ja näin ikkeästi. Ja tosiaan sitten niitä messuja, niin se on Kuopiossa on sitten ne messut siinä. Oliko se huhtikuun loppu, toukokuun alakunnan erämessut, mihinkäs päiville se sijoittuukaan. Ja sittenhän minä käyn tuossa huhtikuun, jossa se on olisiko se sillä 20 päivän tiennolla, niin menen tuonne Merikarvialle perhohommia enemmän opettelemaan tuo asia ja meiltähän löytyy sitten tuonne perhopuolelle niin työpaikalta, niin minun esimies on homo on se on perhoekspertti. Se on ihan niinku sitä voisi sanoa, että se, jos joku on ammattimies niissä, niin se ei siinä, sieltä löytyy sitten sitä tietoa, että sieltä minä saan kanssa hyvää oppia tuohon perhopuolelle. Ja sehän on ollut tämä, mikä se on se perholehti, joku, mikä se onkaan nimettä, niin en muista nyt, niin se on ollut siinä päätoimittajana se minun pomoni. Sieltä löytyy tietotaitoa kyllä yllin kyllä. Mutta vähän sitten lähtee Merikarvialle hakemaan, kartoittamaan sitä perhohommolissa ja näe, että koetetaan saada lisää kokemusta ja sille puolelle ja enemmän niin kuin tänä kanssa niin keskittyä lisää sitä perhohommoa mukaan ja näin. Ja sittenhän tosiaan niin ne oli ne erämessut ja sitten on vielä niin semmoset kauppiaspäivät on sitten. Ne taisi olla heti sen erämessun jälkeen, niin taas tullut sitten reissu Merikarvialle mulle ja se on kauppiaspäivä, eli se on niinku eomeri, ketkä myökin olla niinku eomeri, niin myyvä jälleenmyyjiä, niin niin niille suunnattu. Siellä kanssa on kalastusta ja mitä siellä on kaikkea. Että kyllä sitä tullut ihan mielenkiintoisia reissuja ja videoita tässä kevään aikana ja näin mikkiästä. Mutta ei siinä mitään. Minä lähden nyt tästä körryttelen töihin ja jatketaan siellä hommiin. No niin, tässähän nyt on muutama setti pikkuhiljaa lähdössä sitten liikenteeseen, kunhan suohan näihin vielä joutuu nuo siimat puolueman kilalle, niin siitä alkaa sitten tavarata lähtemään ja tuolta löytyy lisse sitten vapoja. Tähän tullut sitten nyt se punainen vapaa loppu, niin tuli vähän pikkusen laadukkaampi vapaa on sitten tämä musta vapaa. Vielä pikkusen parempi kuin se punainen. Että ne loppuu ja ennen ei ollut saatavilla, niin sitten otettiin seuraava malli. Joo, ja tästä tullutkin sitten seuraava setti. Viillä värillä tullut koukut, jikipäät mukaan. Sitten tullaan jokkaista vielä parakauppaa. Ja tämä tullaan sinne verkkokauppaan sitten myyntiin ja linkki löytyy sieltä videon alta.
sieltähän minun piti näyttää, niin näitähän on kyselty. Näitä, eli tämä on tätä Predator Wireia 6-0, eli tämä tullaan spintuppeen kun rakentaa, tai vaikka ei rakennakaan, niin tässä on niin lisää koukkuja sitten. Tämä pitää tuonne verkkokaan. En muista, onko nyt verkkokaappa lisätty noita vielä, kun näitä on vasta tullut, mutta tieltä niitä suopi sitten. Tiellä on sitten keloja. Siinä on Mikanon kolde-aita. Hyrräkelo ja siellä löytyy Simanon. Tämä on muistaakseni ihan hyvä hyrräkelo. Tää kahteen ottais testii tämmösen paremman hyrrä. Tuossa on Mikanon. Mikaudoltakin löytyy hyrräkerämalleja. Tänään tekin sitten päivittyy uusia keloja sun muita tässä kevään mittaan ja uudet vavaat ja setit tullut, että uutten kaatte aina uusilla vehkeillä. Joo, päivänpä on polukassa ja siinäpä niitä taas oli vähän työjuttujakin seassa ja työpäivä touhuja ja Iisalmen kautta tuosta ajella kotiin ja käydä kaavassa ja näin pois päin. Tosiaan siinä saattiin nyt värkättiin sitten se toinen setti niille jikeille, kun niistä on kysely, että ilman vappoja rikki on toimivilla väreillä, että tuossa pitää sitä viikonloppuna käydä pilikillä tuossa jikeillä taas testailemassa ja näin nikkesti. Ja tuossa tullut sitten työpaikan puolesta ihan sitten kalahommia vielä paljonkin, mitä tuossa alakuvideossakin puhuin, niin semmosia reissuja niitä ja sitten eri koskilla käydään just kalassa ja testailemassa vieheitä, kun se omistaja on just perhomiehiä, niin vaikka minkä näköiselle koskille piästään sitten ja näin niinkästi. Mutta meitä se tämän kummasempia lopetellaan näin kuvia tunnelmiin.